Nyt ollaan menossa tässä hallille aamujäälle. Se olisi pelipäivä ja taitaa olla juhlapeli tänään. Muutenkin ihan hyvä fiilis perjantai aamu ja aurinkokin näköjään vähän paistaa. Ja en tiedä mitä ohjelmassa tänään. 10.30 pitää olla paikalla ja jonkinnäköistä palaveria käydään siinä vähän vastustajaa läpi. Ja sit, luulen, että on vapaaehtoinen jää, saa mennä jos haluaa ja saa tehdä jotain muuta tai sitten ei tarvitse tehdä mitään, jos siltä tuntuu. Ja tänään luultavasti meen jäälle kyllä, mutta ei tässä aamulla nyt vielä ainakaan. Itse ei ole tottunut hirveästi hönkiin millään lailla, että kyllä se peli tulee sitten mieleen vastos niin kuin Illemalla, kun tullaan hallille. Sitten mennään safkaa siihen hallille ja osa syö hallilla ja sitten osa syö välillä jossain muualla ja se vähän riippuu mitä kukin on tottunut tekee. Ja sitten sen jälkeen hipsitään himaa ja kyllä mä luulen, että suuri osa niin nukkuu päikkärit. Itse ainakin nukun siihen hetkeen ja sitten duunailen siihen jotain muuta sellaista ennen kuin tuun tänne hallille. Et se on aika pitkä tälleen kotipeleistä ja aika muutenkin venailla tossa noin. Et se menet 12 jälkeen himaa ja vasta 4:30 pitää olla paikalla, niin se on semmonen about 4 tuntia. Niin siinkin jos 1.5 tuntia, pari tuntia nukkuu, niin se jää kumminkin vielä sit pari tuntia sellaista pelkkää hengailua vaan. Että varmaan kattelee vähän leffaa ja rauhoitus ja syö välipalaa ja sitten hyvällä fiiliksellä hallille. Ja tietysti jotain tiettyä juttuja on, mitä sillä tekee, mutta ne on jo vähän sellaisia niinku automaatit ja rutiineet, mitä huomaa, että tulee. Mutta ne on sitten enemmän tuolla, niinku, kun mennään lähemmäksi peliin ja sitä hetkeä, kun kiekko tippuu jää. Niin kuin mä sanoin, niin ettei se... Itse tuntuu aika raskaalta, jos joutuisi koko ajan miettimään edellisen päivän tai aamulla tai jotain, että tänään on peli ja kaikkea. Totta kai yrittää tehdä niin kuin kaikki safkahommelit ja nukkuu hyvin ja huoltaa kroppaa. Ja silleen, että pelipäivän on sit niin kuin antaa mahiksen siihen, että itselleen, että pystyy pelaamaan mahdollisimman hyvin, mutta en mä oikeastaan mitään semmosia tavallaan itsestään riippumattomia juttuja tee. Että koita ottaa vaan ihan rennosti ja nauttii niinku pelaamisesta ja että ainakaan mulle semmonen niinku ns niinku lataaminen ja semmonen yli niinku lataaminen ja miettiminen ei kyllä sovi yhtään, että vaan kumminkin aina vaan yksi peli ja sitten aina seuraava peli tulee kohta uudestaan ja sitten on uusi paikka näyttää ja ei se niinku kumminkaan maailmaa kaada mihinkään, että vaikka yksi peli vähän huonomminkin menis, mutta yrittää vaan tehdä ne asiat niin hyvin, että peli kulkisi sitten, kun on niinku pelipäivä, että se on kumminkin ihan mikä loppupeleissä sitten merkkaa, että se on se mesta, missä mitataan, että mitä sä osaat ja mitä muut näkee ja miten sä itse mittaat omaa tasoas, että ei siinä mun mielestä sen kummempaa ole. No minkälaisen suorituksen nyt sit sait tänään koneesta irti? No ihan ok, voitettiin, ei se sen kummempaa. Olisi tietysti voinut ottaa kolme pinnaa, mutta jouduttiin tyytyä 2. Kuinka paljon sitä tässä heti pelin jälkeen sitä omaa suoritusta arvioidaan, vai onko se sitten niinku tavallaan tulevien päivien juttu? Ei, kyllä se on niinku tässä heti oikeastaan pelin jälkeen. Et nyt tietysti meillä on huomenna peli Kuopiossa ja lähdetään jurnuttaa sinne päin sitten aamulla koneella. Et kyllä se tässä niinku heti pelin jälkeen, varsinkin nyt kun on niinku tuplapeli. Niin se on sitten vähän tietysti, jos on mennyt hyvin, niin hyvä fiilis tietenkin siinä itsestä. Ja sitten jos on tullut vielä voittoja, niin tulee aika lepposi mieleen. Ja sitten taas toisaalta, jos on mennyt huonosti, niin ainakin itsellä on silleen, että sitten se on toisaalta hyvä, että se tulee heti sitten se uusi peli. Että saa sitten heti niinku korjattua sitä fiilistä ja näin. Mutta kyllä se ainakin itse on sillä että heti pelin jälkeen käydään läpi se. Että, ja se nyt tulee aika luonnollisesti, että ei sitä tarvitse oikein sillä miettiä. Mitenkään ihmeellisesti.